Zdjęcia pana Kulus, numer koła, pełne pana Mikołu. Moje proszę zdjęcia po skórnika, serce na nagi szat. Patrzę tu na koła, parka na dwie. Patrzę tu na taka przysłonki na ramę, jaka to nie jest mała. Ja posiedzę na koło po synu, nie pachnę, bo się czekali, co to nie ma. Numer koła, pełne te ulice, ścian. Mamy łapkę na pełno z dysponu, to pełno na kawce, rzeczy na kolor, tam tak są znowu rybony, mamy tym drobnicy, zerwem na matkę, mamy się skinienie milio, mamy tym taką rację na koło, tak się są już to znowu poczęty, ja nie wiem, jak widzę. Kuka on tuota, mikä on tuo poistisen numero? Kun mä en oo sitä kirjoittanut. Näin oikein hyvää. Ketä kun kattua, että tuliko tuo hyvää rettiä? Oikein hyvää sunnuntai-iltapäivää, hyvät katselijat, tervetuloa mukaan seuraamaan U10 jääkiekko-otteluita. KKP vastaan Kiekko Laser. Tässä pelaa siis... KKP vastaan Kiekko Laser, U10-joukkueet pelaavat tässä ja täällä oikeassa päässä pelaa nyt pitää katsoa vielä tarkemmin tuolta joo, siinä pelaa keltainen, Kiekko Laser keltainen ja KKP valkoinen. Mulla ei tuota Koskelan numeroa. Koskela 22. Mennäänpä tänne vasemmalle puolelle, kun täällä peli käynnistyy jo. Täällä siis pelaavat Kiekko Laser punainen vastaan Suorsa. Hyvin tulee kuitenkin siihen Kiekko Laserilta pelaajaa puolustamaan. Näin pääsee Kiekko tuonne aina maalivahti Honkalalle, joka pysäyttää. Eli tässä pelaa siis KK. Kiekko Laser punainen pelaa täällä Kahvion puoleissa päädyssä. Ja nyt on paikkaa siellä, mutta vielä yrittää Lahnalampi irtokiekkoa, mutta hyvin maalivahti kestää siellä Honkala. Tässä tällä hetkellä kentällä siis Nahnalampi, Merkkiniemi, Marttila sekä Seppälä. Pelkästään Haataja vaihtomiehenä, eli viisi pelaajaa on Kiekko Laserin tällä puolella yhdellä vaihtomiehenä. Nyt on paikka siltä takaa tolpata, yrittää Seppälä iskeä kiekkoa maaliin, mutta hyvin kestää maalivahti Arttu Honkala KKP maalissa. Pahoittelut siitä, vähän nettiyhteyden kanssa on tässäkin hallissa vähän haasteita, tuo edellinen lähetys pätki aika pahasti. Pistäkää vaan tähänkin sitten vaan tuohon chattiin viestiä, että mikä on tilanne, että kuuluuko ja näkyykö, kun tällä toisella puolella iskee KKP ensimmäisen maalin. KKP pelaaja iskee ensimmäisen maalin ja jos Stark maalin tekijänä. KKP valkoinen iskee siis ensimmäisen maalin täällä ja näin kiekko on sieltä Kiekko Laserin pelaajasta Lauri Kurttila. Kurttila kiekossa. Siihen tulee kuitenkin KKP Stark. Näin pääsee Kiekko Laser
syöttämään tuohon keskustaan. Veto lähtee sitä KKP-pelaajalta. Tulee kuitenkin ohi. Ja näin vaihto kuulutetaan. Tässä menee vaihdot siis tällain kuuluttamalla. Joo, seuratte hyvät katsojat siis suoraan lähetystä tätä jäälihallista. Täällä on menossa U10 jääkiekkoottelut KKP:n ja Kiekkolaserin välillä. Kiekkolaserilta Koskelan kentällinen Koskela, Tervonen, sitten siinä Kurttila sekä Tapio nelikko. Kurttila kiekkoa tätä maalin takaa, kiekkoon sitten siitä pääsee Tervonen. Tervonen lähtee itse jalalla. Hyvällä jalalla Tervonen. Kiekko jää siihen Tapiolle. Vähän tekee kenttämestari, kenttänäköjään tepposia, joka on ihan jäätynyt. Tapio toimittaa kiekkoa tuonne KKP-maalin taakse. Toiselta puolelta tulee apuja. Kiekko kiertyy tänne Tervoselle. Tervonen puottaa Tapiolle. Tapio, hyvä levitys vasemmalle puolelle sinne Kurttilalle. Kurttila pyöräyttää. Hyvät harhautukset Kurttilalta. Kurttila pistää kiekkoa keskustaan. Koskelaan haki. KKP:lle tulee se paikka. Loistavasti Tapio puolustaa. Sillä tilanne jatkuu. Nyt pääsee Kurttila kiekkoon. Sieltä kuitenkin kampeaa KKP-pelaaja Koistinen kiekkoa. Hyvin puolustaa Laser tuossa. Näin pääsee Kurttila kiekkoon. Kurttila hyvin katkoo kuitenkin Stark KKP-pelaajista. Stark yrittää lähteä haastamaan. Nyt tulee Stark maali eteen, mutta Tervonen pääsee katkomaan. Ja kiekko Laserilla vastaa iskupaikka. Tervonen lyö jarruja kiinni. Siinä pikkusyötä tänne Kurttilalle toiselle puolelle. Ensimmäisenä kiekko on kuitenkin Kiekko Laser-pelaajista Koskela. Koskela kiekon kanssa hyvin pantaa painetta siinä KKP-pelaaja, joka pääseekin riistämään kiekkoa. Palander, Joona Palander KKP-pelaajista. Hyvin Kiekko Laser-pelaajista. Tapio vedetään nurin, tai oikeastaan taitaa kampastua siihen. Tuleeko siitä sitten rangaistus? Katsotaanpa, mitä siinä tuomari sitten. Eikä siinä sen kummempaa kuin aloitus. Minkälainen on kuvan laatu? Pystyttekö kommentoimaan? Siellä on joku varmasti, niin kuuluuko ja näkyykö? Voi olla, että kuva menee pätkivällä valitettavasti, koska tuo on tuo. Mikäs tässä nyt? Aika hyvä on. No niin, kiitoksia. Onko parempi kuin aikaisempi, kun mä vaihtoin nyt eri verkkoon, kun täällä hallissa on 3 eri verkkoa, niin mä vaihtoin nyt eri verkkoon. Tuleeko siitä sitten rangaistushyökkäys Tapiolle? Sitä katselin. Kyllä sitä ilmeisesti Tapiolle tulee rankkari, eli Topi Tapio suorittamaan rangaistushyökkäystä. Tapio liikkeelle. Sitten vähän kiekko lipsahtaa, pääsee maalin eteen, ampuu kiekko maaliin. Kiekkolaiser yksin on johtoon Topi Tapio maalilla. Kyllä virtaa tuntuu Topilla olevan, kun lähti jo liikkeelle ennen kuin tuomari antoi lupaa. Kiekkolaser, joo, se valitettavasti meillä lähetys pätkii. Tää netin kanssa on nyt vähän haasteita tässä, niin pitää alkaa jotenkin nytten kehittelemään tätä systeemiä, sillä tämä saan paremmaksi tämän toimimaan, että on tämä niin mahtavaa seurata, että seurattavaa tämmönen juniori jääkiekko, niin totta kai se haluaisi, että se välittyisi teillekin sinne hyvät katsojat mahdollisimman hyvälaatuisena tuo kuva. Kurttila kiekkoa, Kurttila kaatuu, kiekkoa sitten siihen Koskelalle. Koskela pitää kiekkoa, hakeeko maalin eteen? Yrittää survoa siihen maalitesti kiekkoa viivaa. Sieltä lähtee toimitus ja kiekko maaliin. Näin johtaa kiekkolaaserottelua 2-1. Siitä pääsee kiekkolaaserin pelaajista Savola vetämään kiekko maaliin. Ja näin sitten tilanne 2-1 kiekkolaaserille puolelle. Mä menen tällä vähän niin kuin vuoron perään molempia pelejä tässä kuvailen. Täältä kiekkolaaser haataja. Näin pääsee KKP-pelaaja väliin siihen. Ja samalla tuomari siitä huutaapa sitten vaihdon ja näin pelikatko. Väisänen huikari Niemi sekä sitten vielä Räisänen. Siinä KKP-nelikko ja laaserilta siinä on Marttila haataja. Lahnalampi sekä sitten vielä Merkkiniemi siinä KKP kiekkolaserin nelikko. 0-0 taululla tässä pelissä. Nyt tulee paikan tönkkää veto ja hyvä maalivahdin torjunta. Irtokiekon iskee siitä Aaron Lahnalampi kiekon maaliin. Hyvin pääsee haataja ensin kokeilemaan. Maalivahti Honkala selvittää ja sitten Aaron Lahnalampi seuraa irtokiekon ja iskee kiekon maaliin. Kiekko Laser johtaa ottelua 1-0. Marttila aloittamassa.
näin peli käyntiin siitä. Lähti merkkinimi nostamaan, merkkinimi liruttaa, mutta erinomaisesti torjuu maalivahti Honkala. Sitten kiekko jo toiseen päätyi tänne, Riihimäki pysäyttää. Jare Riihimäki maalissa, siis kiekkolaserin maalissa tässä päässä. Kiekossa Lahnalampi. Lahnalampi pyöräytelee KKP kahdella päälle. Näin Niemi KKP pelaajista hakee maalin eteen syöttöä. Hyvin katkoo siinä Merkkiniemi. Max Merkkiniemi sieltä lähtee jalalla. Hyvin Väisänen punnertaa vastaan. Merkkiniemi väkisin yrittää survoa sieltä. Ja kiekko päätyy sinne Haataja ensimmäisenä. Haataja hakee maalin eteen Marttila. Ei aivan tullut kohdille. Hyvä yritys oli kuitenkin. Näin tuo kiekko aste KKP puolesta. Hyvin siinä karvaa Merkkiniemi takakarvaa kiekkoa. Pääseekö vetopaikkaan? Ei aivan pääsekö. Siinä Jimi Väisänen katkoo. Väisänen KKV-pelaajista kiekossa. Merkkiniemi antaa painetta. Väisänen tuota kiertää omaa maalia. Sieltä tulee lisää apuja sinne. Haataja tulee myös paineistamaan. Niin vain tulee sieltä väkisin KKV-pelaaja Väisänen. Mutta lopulta tuomari viheltää siitä, tai siitä viheltää vaihtoja näin. Vaihdetaan ja se siirrytään tänne toiselle puolelle. 2-2 taulussa tällä puolella. 0-0-0-1 siis toisella puolella. Kiekkolaseri johtaa sisällä 1-0. Täällä 2-2 taulussa. Kiekkolaserilta kentälle siinä Tervonen, Kurttila, joka juuri kiekossa, sekä Tapio ja sitten vielä Savola KKP:ltä puolestaan. Siellä näyttäisi olevan, katsotaan, kun tulee kiekko tuohon KKP-pelaan, siinä pari pelaajaa törmää tuossa, mutta onneksi nousee ylös Tapio kiekkoon. Näin kiekko Kurttilalle. Kurttila lähtee nostamaan, mutta siihen pääsee väliin. Nyt tuleeko paikan tynkää siitä? Ei aivan pääse Tervola kiertämään ja kiekkoon pääsee Palander. Palander pikku jättö siihen Siltakoskelle. Siltakoski yrittää syöttää siinä välissä kuitenkin Kurttila. Siltakoski riistää kiekko, hakee maalin eteen. Nyt tulee paikka ja hyvin torjuu kiekkolaser maalivahti. Miko Tanner torjuntatöissä siinä. Kurttila. Kiekon Vartiainen. Vartiainen väkisi Tervosen estelystä huolimatta. Pääsee syöttämään sieltä. On tulossa vetopaikkaa sitten Pumpaselle, mutta siinä on laaserin pelaajia sen verran edessä. Ja katsotaanpa tällä puolella, mikä on tilanne. Täällä sitten maalivahdin torjunnan jälkeen lähtee KKP nostamaan hyökkäystä. Vetoakin sieltä tulee. Nyt pääsee Seppälä kiekkoon. Daniel Seppälä. Nyt on tilaa. Seppälä vetää ja maalivahti Honkala torjuntatöissä kilpikädellä. Irtokiekko pelattavissa. Suorsalle kiekko. Suorsa kiekossa. Hyvä painetta antaa siinä laserpelaajat. Suorsa väkisin. Pikkusyöttö vierustaan siitä Järvenpäälle. Mikke Järvenpää kiertää hyvin Merkkiniemi. Tökkää kiekkoon Järvenpää. Samalla sitten tuomari viheltää siitä pelikatkoa ja vaihto. Näin. 16 minuuttia vielä jäljellä tätä näitä ensimmäisiä otteluita. Tässä pelataan siis 2,5 tunnin peliä. Ja tuo avausotteluthan Partavike kuvasi myös tälle kanavalle. Ja tuossa avausottelun jälkeen niin sai siinä iloisen veijarin kyllä haastatteluun Lennu Tuohino, ja se haastattelu latautuu tuonne Barta Vege YouTube-kanavalle sitten tässä tämän pelin, vaikka näiden pelien jälkeen heti laitan sen haastattelu sinne Barta Vege-kanavalle. Kiekkolaserin pelaajistahan Barta Vege on tehnyt haastatteluita, Kiekkolaser U10-pelaajista myös sinne Barta Vege-kanavalle. Näin sitten lopulta siitä Arttu Honkala pistää lapasta kiekon päälle ja pelikatko. KKP jatkaa sieltä omalta alueelta maalin takaa. Pitkäkangas. Ei siinä Pitkäkangas, vaan Väisänen tietenkin. Räisänen tulee avuksi. Kiekko päätyy Seppälä. Seppälä kiertää KKP maalia. Hakee maali eteen syöttöä. Siinä kaatuu ratkaisevalla hetkellä laaserin pelaaja. Näin Seppälä uutta vauhtia. Seppälä. Hyvin roikkuu Seppä. Nyt on paikka laaserilla maalin edessä. Ei aivan onnistu. Nyt on vetopaikka siitä. Yrittää vielä kääntölaukaista Marttila, mutta vähän ohjaa. Lopulta pistää laaser kiekon maaliin ja näin johtaa laaserottelua 2-0. Täällä toisella puolella 3-2 johtaa KKP, kun tulee tasoitusmaali juuri samaan aikaan. Sieltä Arttu Tervonen vetää kiekon maaliin ja näin laaser tasoittaa tilanteeksi 3-3. Max Merkkiniemi oli tuo maalintekijä tuolla toisella kentällä, mikä hetki sitten nähtiin, kun kiekkolaser meni 2-0 johtoon. Tällä kentällä taululla
ja samalla sitten siitä vaihto. 3-3 tilanne. Arttu Tervonen maalintekijänä, se tasoitusmaalintekijä, ja näin sitä tulee rangaistushyökkäys sitten KKP:lle. Stark pääsee vetämään, Starkin veto on korkea ja painuu aina tuonne toiseen päätyyn asti. Siellä on peli käynnissä tuolla toisella puolella, siellä Seppälä hakee maalin eteen syöttöä sinne Haatajalle. Kiekko tulee aina tänne laitaan, Sasu Haataja. Haataja lähtee toimittamaan maalille kiekkoa. Nyt on irtokiekossa siinä, Marttila nostaa rystöltä yli. Marttila nosto yli, näin sitten kiekko pelattavissa. Otetaan tämä mahtavaa katseltavaa, kun Junnu tuolla yrittää. Sitten on paikka siinä ja hyvin torjuu maalivahti. Kiekkolaser, punaisen maalivahti Riihimäki on tämä maalivahti tässä Seppälä kiekkoon. Seppälä oma maalin taitse lähtee siitä nostamaan, mutta hyvin siinä katkoo Niemi kuitenkin KKP-pelaajista. Ja kiekko lopulta Suorsalle. Suorsa, sinne tulee antamaan painetta. Lahnalampi, sitten avuksi siihen Marttila. Kiekko tulee aina siitä sitten. KKP Valkoinen siirtynyt johtoon tuossa toisella kentällä, eli täällä KKP johtaa. Siltakosken maalilla 4-3. Jälleen on paikka siinä KKP:llä. Hyvin laser selvittää. Kiekko Starkilla. Hakee syöttöä sinne. Hyvää syöttöä kokeili sinne Vartiaiselle, mutta ei aivan onnistunut Vartiainen viimeistelemään. 12 minuuttia jäljellä näitä otteluita tässä vielä. Juoksevalla peliajalla mennään. 4-3 johtaa. Nyt on paikka. Sieltä lähtee tulinen veto Tervoselta. Ja kiekko tuonne kulmaukseen. Ja näin sitä sitten vaihto. Koskela vastaan Pitkäkangas aloitusta. Kiekko jäähän, Koskela voittaa aloitusta siitä sinne eteenpäin Tervoselle. Tervonen hakee maalin eteen syöttöä, hyvin katkoo kuitenkin KKP-pelaaja Siltakoski ja kiekko tuonne laser päätyyn. Kurttila levitys Tervoselle, tänne pakki levitys, Tervonen lähtee nostamaan. Siellä olisi Koskela maalille, sinne tuleekin syöttö, Koskelan kääntöveto ja hyvin torjuu KKP-maalivahti Koistinen. 4-3 johtaa KKP tuolla kentällä. Täällä toisella kentällä laser rakentaa paikkaa. Laser johtaa 2-0. Merkkiniemi sekä... Nyt on paikka siitä. Niin Merkkiniemi sekä Lahnalampi laserin maalin tekijöinä. Kiekko tuolla kulmauksessa. Seppälä toimittaa roikkusyöttöä. Hakee Merkkiniemi. Vähän pomppaa lavan ylitse. Kuitenkin tuo syöttö uudelleen Merkkiniemi. Max Merkkiniemi kiekossa hakee syöttöä. Siinä 3-4. Kaikki 4 KKP-pelaajaa kimpossa. Ja samalla laser tasoittaa toisella kentällä 4-4. Kuunnellaan kuulutuksesta, kun hetken päästä tuo maalin tekijä. Seppälä pyöräyttää siitä eteenpäin Haatajaa hakien. Sitten Merkkiniemi kiekko vain tuonne KKP päätyyn. Arttu Tervonen jälleen maalintekijänä 4-4 taululla tuolla toisessa pelissä. Niemi kampeaa täällä KKV-pelästä. Laser siirtyy 5-4 johtoon samaan aikaan toisella kentällä. Kiekko on Seppälä. Seppälä nyt olisi Merkkiniemi maali edessä. Marttila myös maali edessä. Syöttääkö Seppälä? Sitten hakee pienestä kulmasta syöttää. Kiekko pelattavissa. Ja lopulta se on maalivahti Honkalan alla. Nyt siirrytään tänne toiseen peliin. Täällä on yhtäkkiä laser siirtynyt 5-4 johtoon ottelussa. Kun siitä pyörättää KKP-pelaaja vetoa. Siltakoski tuo pelaaja, joka haki vetoa. Kuka se on maalintekijä? Anna tulla kuuluttaja nyt se. Lauri Kurttila on tuo kiekkolaisari viiennen maalintekijä. Koskela katkoo. Sitten Koskela vedetään nurin siitä. Tuomari näyttää ylös. Kiekkoa lähtee Tapio nostamaan. Tapio pyörättää syöttöä keskustaan. Siihen pääsee katkomaan kuitenkin Stark. Stark oman maalin taitse. Koskela antaa hyvää painetta Starkkiin. Sitten kaatuu molemmat. Onneksi pomppaa saman tien ylös. Stark syöttää siitä sitten pientä syöttöä. Hyvin katkoo laaser. Koskelan toimitus lähtee. Osuu suoraan kuitenkin Pitkäkangasta.
Kiekko kimpoilee sieltä ja sinne ensimmäisenä Koskela perään. Saa kimppuunsa siitä vartijaisi. Koskela pistää kiekko vain päätyyn. Sinne ensimmäisenä laserpelaaja perään. Savola. Apuja tulee siihen Topi Tapio. Hänenkin haastattelu katsottavissa. Muuten Partaveke YouTube-kanavalla tuo Topi Tapio haastattelu. Partaveke tällä kaudella haastattelee näitä kiekkolaser U10-pelaajia. Aina kun tuolla kun käy reenejä katselemassa välillä, niin sieltä aina silloin tällöin saadaan jotakin pelaajaa haastatella. Ja niitä pääsee katsomaan sitten tuolta Partaveke YouTube-kanavalta. Vartiainen kiekossa. 4-0 johtaa laser tuolla toisella kentällä. Siellä on yhtäkkiä tullut kaksi maalia mennyt ohi. Ja sitten pienestä kulmasta yrittää Kurttila jatkamassa. Koskela irto kiekossa. Kiekko maalin takana. Sitten Kurttilalle vetopaikkaa. Hyvin kuitenkin blokkaa siinä KKP-pelaajat. Kiekko edelleen pelattavissa. Väkisin yrittävä, että kiekko menee lopulta maaliin. Taitaa olla Koskela maalin tekee. Katsokaa Koskelan tuuletusta. Siinä uijaa. Pistetään vähän uinniksi tuossa jäälin liukkalla jäällä. Koskela maalin tekijä ja antaa muksella kyllä tuuletta. Kyllä se on Koskela maalin tekijänä ja 6-4 johtaa kiekkolaseri. Tällä kentällä puolestaan 4-0 laserin johto. Merkkiniemi aloittamassa. Kiekko Lahnalammelle. Lahnalampi lähtee itse jalalla. Yrittää vetää, mutta pyyhkäisee vaan polytkiekon päältä. Merkkiniemi tulee taustalta. Pääseekö syöttämään? Täällä olisi Seppälä viivassa aivan vapaana, jos tulee syöttöä. Lahnalampi pyöräyttää, siinä pääsee KKP:n pelaajat, eli uudelleen Merkkiniemi. Merkkiniemi, sitten on kolme KKP:n pelaajaa vastassa. Sitten Lahnalampi veto lähti ja sen nappaa varmasti hanskaansa siitä KKP-maalivahti Honkala. Väisänen oman maalin taitse. Hyvä painetta antaa laser. Kiekko Niemelle, Niilo Niemi. Sitten tulee laserpelaaja, joka pääsee katkomaan. Hakee maalin eteen syöttöä siihen. Lopulta kiekko uudelleen Niemelle. Niemi, kiekko vain tuonne. Laser päätyy. KKP kaventaa 6-5. Miika Siltakoski maalin tekijänä tuolla toisella kentällä. 6-5 kavennus. Kiekko laserilta Seppälä. Kiekko laserin pelaajista Seppälä. Siellä olisi maalilla aivan vapaana Haata ja muun muassa Seppälä vetää itse. Kiekon maalin ja laserottelussa 5-0 johtoon Daniel Seppälä maalilla. Ja täällä puolestaan tapahtuu, kun siellä samanaikaisesti Tervonen ampuu takaa nurkkaan ja kiekko maaliin. 7-5 johtoon kiekkolaser. Arttu Tervosen maalilla kiekkolaser 7-5 johtoon. Näin samalla siitä kuulutetaan tuo vaihto ja joukkuet vaihtaa. 6 minuuttia jäljellä näitä ensimmäisiä otteluita. Sitten kiekkolaserin joukkuet vaihtavat paikkoja ja KKP-joukkuet pysyvät samoilla paikoilla. Laserilta Savola aloittamassa vastassa Sina Stark. Kiekko Tervoselle. Tervonen. Lähtee ohittaa sinne Starkkia. Pelaa maalille, yrittää Kurttilaa hakea. Sitten tulee paikka siihen Tapiolle, joka pistää kiekon maaliin. Kiekko laser 8-5 johtoon. Topi Tapion maalilla. Sitten Kurttila toimittaa kiekkoa vaan päätyyn. Toisella puolella tulee Tervonen vastaan. Ensimmäisenä kiekkoon Tervonen lähtee syöttämään, Stark katkoo kuitenkin hyvin. Sitten tulee apuja siihen Koistinen kiekkoon. Koistinen, mutta hyvin tulee Tapio. Anteeksi, Savola kiekkoon ja sitten kiekko kiertyy tuonne toiselle puolelle sieltä Tervoselle. Tervonen lähtee syöttöä keskustaan, hienoa lättyä, no vähän pyörivä rupeli. Sitten Tapiolle kiekko, Topi Tapio. Hakee, nyt hakee Kelaa Tapio vauhtia oman maalin takaa, lähtee jalalla siitä tuomaan läpi kentän Tapio, yksin läpi ja mikä ratkaisu! Aivan hanska käden puolen ylänurkkaa vetää Tapio, siinä näki heti, että kun Kelaas vauhtia oman maalin takaa, että nyt on tekemisen meininkiä ja harhauttaa koko KKP-puolustuksen ja vetää aivan ylänurkkaan, näin johtaa 9-5 kiekkolaser tätä ottelua. Olipa hieno yksilön suoritus Topi Tapiota kertaa kaikkiaan.
ja mikä viimeistely, aivan ylänurkka, jäätävä ranneveto ja näin johtaa laser 9-5-4 minuuttia vielä pelejä jäljellä. Katsotaan tämä vielä, kun tulee Starkin veto, sen torjuu varmasti kiekkolaser maalivahti Tanner ja pistää lapasta kiekon päälle, näin siellä vaihdetaan ja siirrytään hetkeksi aikaa taas tänne toiselle puolelle. 9-5 johtaa siis toisella kentällä, tällä kentällä laser johtaa 5-0. Seppälä, Lahnalampi, Haataja sekä Marttila, siinä laserpelaajat. KKP:ltä siellä on Räisänen, Heikkinen ja Huikari, siinä KKP-nelikko. Nyt tulee vetopaikkaa siitä. Lähtee heti kokeilemaan Marttilaa, mutta siitä KKP pelaa sitä kiekko kimpoa. Sitten Seppälä. Seppälä yrittää vetää, mutta suoraan päin kuitenkin Olli Räisästä. Kiekko ensimmäisenä Marttila. Marttila pistää kiekkoa vain KKP päätyy. Siinä pysäyttää KKP pelaajat kiekon ja lähtee nostamaan jalalla sitä KKP pelaajista Räisänen. Sitten hyvä syöttö siihen viereen. Sieltä lähtee heti suora veto Väisäseltä, mutta maalivahti Riihimäki on hereillä. Nyt pääsee sitten Lahnalampi riistämään kiekko. Seppälä olisi toisella puolella päättää itse kokeilla. Kiekko tuonne KKP-maalin taakse. Uudelleen Lahnalampi pienestä kulmasta ja siinä torjuu maalivahti. Sitten yrittää laserpelaajat väkisin survua irtokiekkoa maaliin tuota maalin edestä, mutta hyvin kestää siellä KKP-maalivahti Arttu Honkala. Näin lähtee Väisänen nostamaan. Siinä on kuitenkin kaksi laserpelaajaa välissä. Lahnalampi. Siellä menisi keskellä nyt Marttila, jos pääsee syöttämään. Sinne tulee syöttö! Marttila veto suoraan syötössä, painuu kuitenkin ohitse KKP-maalin. 2,5 minuuttia pelejä jäljellä vielä, näitä ensimmäisiä pelejä. Kiekko Seppälällä. Seppälä toimittaa maalille, siellä oli Haataja aivan vapaana, että ei aivan tule syöttökohdille. Uudelleen Haataja, Sasu Haataja. Sitten pääsee kiekkoon kuitenkin siitä Jimi Väisänen. Loistavasti katkoo Seppälä. Uudelleen Väisänen. Väisänen pyöräyttää kohti laserimaalia ja siellä torjuu maalivahti Riihimäki. Ja täällä toisella alueella sitten 9-5 johtaa. Kiekkolaaseri johtaa 9-5 täällä tätä ottelua. Ja Savola, Tapio, Kurttila sekä Koskela, kiekkolaaser nelikko. Stark, Siltakoski, Pumpanen sekä sitten siinä on vielä Pitkäkangas siinä KKP nelikko, kun Tapio kiekossa. Tapio lähtee kokeilemaan etukulmaa, mutta vetää ohi se. Kurttila ensimmäisenä kiekko hyvin kampea vastaa sinne Siltakoski. Isokokoisena pelänä Siltakoski tuo kiekkoa. Pääseekö vetopaikka Siltakosken ratkaisu ja kiekko maaliin. Näin KKP kaventaa 9-6. Oli hieno yksilösuoritus puolestaan Miika Siltakoskelta nyt tämä ratkaisu. Riistää kiekon tuolla laidassa ja väkisellä punnertaa itsensä tuohon vetopaikkaan tai tuohon maaliin eteen ja pistää varmasti kiekko maaliin. Näin johtaa, tai siis kaventaa KKP 9-6 ja minuutti enää näitä avaisotteluita tässä jäljellä, kun Siltakoski vetää kiekkoa, laser päätyy. Tapio ensimmäisenä, hyvä painetaan taas Starkki Tapioon, sitten kiekko tuonne laitaukseen, sieltä Tapio tökkää kiekkoa eteenpäin, kiekko Pitkäkankaalle, siihen tulee kuitenkin ensimmäisenä sitten laserpelaaja, joka vetää kiekon maaliin, Savola on pelaaja, joka iskee kiekon maaliin ja laser siirtyy 10-6 johtoina. Katsotaan nämä loppuhetit. 1,5 minuuttia peliaikaa jäljellä vielä, niin täältä toiselta kentältä Merkkiniemi. Merkkiniemi, hyvä harhautus siinä Merkkiniemi. Toinenkin harhautus vielä ja sitten on liikaa. Tulee KKP-pelaajia ja ottaa kiekon. Nyt tulee KKP:lle paikkaveto ja sen torjuu kypärällä. Maalivahti Riihimäki, Seppälä irtokiekkoon. Seppälä lähtee nostamaan. 10 sekuntia peliaikaa tällä vielä ennättää yhteen maalintekopaikkaan, mutta hyvin katkoo KKP-pelaaja ja sitten toimitusta vain tuohon päätyy. Siinä oli hyvä katko kyllä KKP-pelaajalta. Yritän katsoa, että kuka tämä KKP-pelaaja oli, joka siinä. Se oli Eetu Suorsa tuo pelaaja, joka hyvin KKP-pelaajista pelasi tuon tilanteen. Näin soittaa summeri avaus. Ensimmäiset pelit tässä pelattu ja siellä juhlii kiekkolaserin joukkue. 10-6 voittoa. Ja täällä puolestaan sitten 5-0 voittoa kiekkolaserin puolesta. Kiekkolaserin joukkueet vaihtaa nyt sitten päätyjä, eli kiekkolaserin joukkueet vaihtaa päätyjä, KKP pysyy paikallaan. Näin oli ainakin noissa aikaisemmissa peleissä. Ja tosiaan
tuonne Bartaveke-kanavalle tänään tuossa haastattelin ekapelien jälkeen. On Lennu Tuohinoa ja lataa sen haastattelu heti sitten näiden toisten pelien jälkeen tuonne Bartaveken YouTube-kanavalle. Tässä nyt vähän kestää vielä. Siinä on ovi. Vartiainen siinä huudattaa omaa joukkuetta ja Koskelako se oma maalivahti. Maalivahti Tanner näyttää olevan tämä laaserin keltaisen huudattaja ja näin on. Pelipaketissa 26 minuuttia näköjään on tämä peliaika tässä, eli siitä sitten pikkuluukusta Merkkiniemi, maalivahti Riihimäki toiselle puolelle, Juho Marttila ja Sasu Haataja sitten siinä viimeisenä ja toiselta puolelta sinne astelee sitten laaserin pelaajista Jonathan Savola. Meneekö se sinne Savola siitä? Ei mene sittenkään, vaan menevät ilmeisesti. Ei, kyllä ne menee Koskelan johdolla. Koskela, Tervonen, Savola, Tapio. Maalivahti Tanner. Kurttila siinä ennen Tannerta vielä. Ja näin Tanner vähän huitoo mailalla vielä tuomaria ohi menen kasvoihin. Ja näin. Laserijoukkueet vaihtanut siis päätyjä ja nyt sitten toiset ottelut tähän perään. Näyttää peliköllä, eli 26 minuuttia on peliaika juoksevalla peliajalla. Täällä oikealla puolella pelaavat siis KKP valkoinen ja kiekkolaser punainen. Ja täällä missä ollaan jo valmiina aloittamaan pelaa KKP sininen ja kiekkolaser keltainen. Kiekkolaseri maalissa Miko Tanner, kenttäpelaaja Topi Tapio, Arttu Tervonen, Lauri Kurttila, Joonatan Savola, Tuukka Mikkola, Erno Ikonen sekä Koskela. Veeti Koskela, taisi olla Koskela etunimi. Se on tuli, ei ollut ihan siihen alkuperäisen kokoonpanon merkattu Bartavekelle, niin pahoittelut siitä. Hoksasi onneksi tuossa alkulämmittelystä, siellä on tuommoinen 2-2 numero tuolla laaserin kokoonpanossa. KKP sininen puolesta maalissa Arttu Honkala, kenttäpelaajat Paavo Heikkinen, Niilo Niemi, Onni Huikari, Eetu Suorsa, Olli Räisänen, Mikke Järvenpää sekä Jimi Väisänen. Mennäänpä tänne toiselle kentälle. Täällä sitten puolestaan kohtaavat KKP valkoinen ja kiekkolaser punainen. Kiekkolaserin kokoonpano maalissa Jare Riihimäki, kenttäpelaajat Aaron Lahnalampi, Max Merkkiniemi, Daniel Seppälä, Juho Marttila sekä Sasu Haataja. KKP valkoinen puolestaan maalissa Topias Koistinen, kenttäpelaajat. Anteeksi, maalissa siis Väinö Pohtila tietenkin. Se on Pohtila tuo maalivahti, jonne juuri kiekko ensimmäistä kertaa laaser toimittaa kiekkoa tuonne maaliin. Kenttäpelaajat Topias Koistinen, Peetu Pumpanen, Jaajo Stark, Eliel Vartiainen, Miika Siltakoski, Joona Palander ja Julius Pitkäkangas. Max Merkkiniemen maalilla johtaa kiekkolaaser 1-0. Lahnalampi kiekossa. Merkkiniemi maali edessä, siihen pääsee kuitenkin KKP pelaa väliin. Nyt uudelleen Merkkiniemi, pääseekö pyöräyttämään. Marttila veto lähtee ja siinä torjuu maalivahti Pohtila. Oli kyllä vähän katseli muualle, kun tuo veto tuli. Mutta kestähän siinä katella, kun itseluottamus on kunnossa, niin nappaa vaan tarvittavat kiekot kiinni. Sitten kiekko tuohon laaserin maaliin eteen ja näin Riihimäki hyppää kiekon päälle ja pelikatko. Toisessa kentällä täällä puolesta. Nyt tulee paikka laserilla kiekko maaliin ja Tervonen maalintekijä. Moneskohan kerta tälle nyt tähän näihin otteluihin, kun käännän kameran toiseen kenttään, niin siellä juuri ja samalla hetkellä Tervonen pistää verkot tötteröille. Arttu Tervonen maalintekijänä ja laser 1-0 johto. Molemmissa otteluissa laser 1-0 johdossa nyt. Näin tulee sitten vaihto.
Savola, Koskela, Tervonen ja Kurttila siinä kiekkolaserin nelikko. KKP:ltä puolestaan Heikkinen, Niemi. Katsotaanpa tämä veto, kun tulee laukas ja kiekko maaliin. Siinä lähtee hyvää veto kiekkolaser pelaajalta Tervosella. Tervosen toinen maali tähän otteluun ja näin johtaa kiekkolaser ottelua 2-0. Niin siinä on laser tuolla KKP:llä, niin Niemi, Heikkinen, Räisänen sekä Huikari. Hyvin torjuu maalivahti Honkala. Näin lähtee KKP nostamaan hyökkäystä. Hyvin kuitenkin laser katko ja Tervonen pääsee kiekkoon. Tervonen loistava lätty tuonne Koskelaan hakien, mutta ei aivan tipahda kohdille. Mutta oli hyvä yritys kyllä Tervoselta pelata maali eteen Koskelalle. Kiekkoon pääsee siitä Niilo Niemi. Sasu Haatea siirtänyt kiekkolaserin johtoon tuolla toisella kentällä lukemin 2-0. Katsotaan tämä tilanne, kun tästä vielä Kurttila hakee ratkaisua. Siellä on survomassa ja lopulta kiekko maaliin. Taitaa olla... Se on Koskela tuo maalintekijä ja näin johtaa laserottelua 3-0. Täällä puolestaan 2-0 kiekkolaserin johto. Kiekko Lahnalammelle. Aaron Lahnalampi, hyvää painetta antaa Stark. Nyt on paikkaa siihen tulossa Starkille. Vetää rystyltä ja hyvin torjuu laserimaalivahti Riihimäki. 22 minuuttia pelejä jäljellä. Juoksevalla peliajalla mennään kuin Merkkiniemi ja samalla sitten kuulutetaan vaihto. Niin toina katkaisee jännä sitten tuo vaihto, kun tulee tuo kuulutus. Niin pääsee kesken tilanteenkin vaikka kun tulee. Niin no, siinä tulee aina vaihto aina välillä. Eilen oli Bartaveke tosiaan tuolla Raahessa, Ylivieskassa Kärpät naiset akatemian joukkueen mukana ja ensi viikon loppuna sitten Kärpät U11 joukkueen mukana tuonne Jyväskylään viikon lopuksi. Sieltä eli U11 jääkiekkoa tulossa tältä kanavalta viikon päästä ensi viikon loppuna siis. Marttila hakee maalin tuonne syöttöä keskustaan. Hyvin tulee kuitenkin täältä Merkkiniemi paikkaamaan, mutta hänen kimpussa siinä Siltakoski. Merkkiniemi selvittää hyvin tilanteen. Sitten tulee Stark KKP-pelaajista kiekko Lahnalammelle. Pääseekö kokeilemaan? Lahnalammen veto lähtee, että suoraan päin Starkia. Nyt on Starkilla vastaiskupaikka Marttila välissä. Starkin veto lähtee rystyltä ja sen nappaa Riihimäki varmasti hallintaansa ja siitä pelikatko. Seppälä lähtee haastamaan. Siinä menettää mailansa KKP-pelaaja Siltakoski. Seppälän toimitusmaalille. Kiekko tuonne KKP-maalin taakse Stark. Jaajo Stark kiekossa. Uudelleen Stark. Hyvät harhautukset Starkilta. Nyt lopulta Seppälä pääsee tökkäämään kiekkoon ja sitten Merkkiniemi tulee avuksi siihen. Merkkiniemi vastaa Stark. Stark kaatuu siinä. Sitten tulee sitten kovaa rymistelyä. Siellä on Siltakoski rymistelemässä muun muassa. Siltakoski, hyvät harhautukset. Yrittääkö vanhanaikaista? Siltakoskelle tulossa vetu pitää siitä. Siellä on kuitenkin hyvin Seppälä maalivahdin avuna ja nyt lähtee Seppälä hyvällä jalalla nostamaan. Kaukaa lähtee veto siitä, sen torjuu varmasti KKP maalivahti. Irtokiekkoa kamppailee Merkkiniemi, sitten Marttila taustalta hiukan menee ohitse. Pohtila on tuo maalivahti, joka selvitti hyvin tuon tilanteen ja näin sitten vai... Näin sitten vaihto ja me... Käännetään eri kentällä. Nyt vahingossa kamera tuossa, kun astui vahingossa tuon piuhan päälle, kun oli samalla lattauksella, mutta toivottavasti ei mennyt kuvaa yhteys kuitenkaan poikki. Näyttää sillä, että ilmeisesti jatkuu lähetys. Otti puhelin pientä ilmalentoa tuossa, mutta onneksi ei lentänyt tuonne kentälle. Olisi ollut kyllä paha, kun olisi lentänyt tuonne kentälle kesken peli. No sitten päässyt näkemään lähikuvaa ainakin. 3-0 johtaa kiekkolaser tällä kentällä. Sieltä KKP hyvin katkoo kuitenkin. Koskela, joka vetää kiekon maaliin. Ja laserille 4-0 johto. Koskela vetää kiekon maaliin ja 4-0. Siinä on Koskela, Tapio, Savola sekä Kurttila nelikko. Vastassa KKP:ltä on... Joo, kyllä se Veeti Koskela. Veeti on tuo Koskelan etunimi. Totta kai siinä kuulutetaankin Veeti Koskela maalintekijäksi. Kurttilalla vetopaikka, tykki lähtee, maalin edessä on, onko jälleen Koskela,
ei ole Koskela, vaan se on Savola, Joonatan Savola, joka maalin edestä pistää kiekon maaliin ja 5-0 jo laser. Kiekkolaser 5-0 johtoo Savolan maalilla. Kiekko jälleen pelattavissa Tapio. Topi Tapio kiekossa. Hyvin tulee puolustamaan kuitenkin huipari. Sitten kiekkoa tuonne keskustaan. Siitä yrittää lähteä vetämään sitten Kurttila. Kurttila toimittaa kiekkoa Koskela välissä. Veto menee kuitenkin ohitse. Nyt tulee KKP, mutta hyvin puolustaa laaserilla Tapio kiekko ja samalla sitten tuomari siitä, että kuulutetaan vaihto. Katsotaanpa taas vähän aikaa täällä. Siellä on KKP maalivahti nyt. Mitä siellä tapahtuu tuolla KKP maalilla? 4-0 johtaja. Siellä on maalivahilla nyt jotakin. Onko siellä varassa satuutta, niin ei pahemmin kuvata niitä. Nyt tulee veto sieltä kaukaa sitten laaserpelaaja Tervoselta ja kiekko maaliin näin taululle. 6-0 johto kiekko laaserille. Kyllä siellä maalivahti on taas paikallaan. Pohtila maalissa. Tervosen maalilla 6-0 johtoa viereisellä kentällä, tällä kentällä 4-0 taululla. Kiekko Siltakoskella. Siltakoski, hyvä yritys syöttö sinne pumpaselle, mutta vähän tulee luistimi. Näin kiekko on Palander, mutta heti on kiekkolaseri pelät kimpussa. Nyt tulee paikan tynkään. Pumpanen toimittaa kiekkoa ja sen torjuu varmasti maalivahti Riihimäki ja siitä peli katko. Laser lähtee nostamaan Seppälä voimin. 16,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Juoksevalla peliajalla mennään. Hyvin starkkaa siellä puolustustehtävissä. Kiekko tänne laserin päätyyn. Merkkiniemi. Stark tökkää kiekkoon ja pääsee riistämään kiekon. Stark pistää tänne Siltakoskelle, mutta vähän menee liian eteen. Ja Siltakoski kuitenkin ensimmäisenä kiekkoon. Siltakoski syöttöyritys päin Seppälä luistimesta. Siltakoski uutta syöttöä maalin eteen. Nyt olisi Pumpasen paikka. Pumpanen vetää kuitenkin vähän ohitse. Ja mikäs on nyt tilanne sitten? Tuleeko siitä sitten? Siitä tulee rangaistuslaukaus kiekkolaserille ja kuka sitä lähtee? Ilmeisesti Marttila lähtee vetämään. Marttila ampumaan rangaistuslaukausta. Marttila liikkeelle. Siellä on, nyt katsotaan, Marttila ratkaisu rankkarissa. Vetää ja vetää kiekon maaliin ja 5-0 taululle kiekkolaser johtaa. Täällä toisessa päässä kiekossa Koskela. Koskela hakee syöttöä Seppälälle. Seppälä kokeilee. Kiekko KKP maalin takana. Koskela pyörättää maaliin eteenpäin. Maaliin. Maalin tekijänä Savola. Tilanteeksi 7-0. Eli 7-0 tällä kentällä taulussa. 15 minuuttia peliaikaa jäljellä, vähän vajaa. Tervonen aloittamassa. Tervonen, Savola, Koskela sekä Kurttila. Nelikko laaserilta KKP:ltä puolestaan. Siinä on Järvenpää, joka juuri kiekossa. Mikke Järvenpää. Järvenpää lähteekö haastamaan maalille. Hyvin Kurttila puolustaa. Järvenpää tekee hienon harhautuksen. Hakee maaliteen syöttöä. Savola katkoo. Nyt lähtee vastaisku kiekko laaser. Savola puottaa Koskelalle. Loistavasti katkoo Niemi. Kiekko nappaa kuitenkin sitten uudelleen laserpelaaja, joka pääsee vetämään sen, torjuu maalivahti kypärällä ja irtokiekossa Kurttila, joka vetää ohitse. Hyvin uhrautuva torjuntatyöskentelyä kyllä Arttu Honkalalta, joka kypärällä torjuu tuo tilanteen. Näin Savola, kiekkoon pääsee kuitenkin Niemi väliin, Niilo Niemi. Nyt nappaa kiekon Tervonen ja samalla siitä sitten pelikatko. Ja vai molemmat joukkueet vaihtavat. 5-0 on täällä tilanne ja toisella kentällä 7-0. Keskeltä aloitusta siitä Järvenpää, ei Järvenpää, vaan tietenkin Palander vastaan. Lahnalampi, Merkkiniemi kiekkoon. Seppälä olisi keskellä. Hyvin tulee kuitenkin Stark kiekko, Jaajo Stark KKV-pelaajista.
Stark lähtee harhauttelemaan siitä, hakee vetoa maaliin, että kiekko tulee tänne toiseen laitaan, johon ensimmäisenä Seppälä kiekko. Nyt voisi avata Seppälä, siellä olisi menossa. Merkkiniemelle tulee kiekko, Merkkiniemi ajaako maalille, mutta hyvin tulee puolustamaan Stark tilanteessa. Irtokiekko pelattavissa KKP maalin edessä, mutta hyvin kestää maalivahti Väinö Pohtila. Torjuu tilanteena 5-0 pysyy taululla. Täällä puolestaan Tapio lähtee nostamaan laserhyökkäistä. Loistavaa puolustamista, uhrautuvaa pelaamista KKP-pelaajilta siellä. Siinä oli KKP-pelaajasta Olli Räisänen, joka kyllä uhrautuvasti pelastoi tilanteen. Tervonen lähtee nostamaan. Tervosen syöttö, loistava syöttö ja mikä torjunta! Arttu Honkala, loistava torjunta. Tervonen syöttää takatolpalle Koskelalle, joka ampuu suoraan syötöstä. Ja niin vai Honkala menyttää itsensä kiekko eteen ja torjuu tilanteen. Olipa hieno suoritus kyllä maalivahti. Sasu Haataja maalilla 6-0 johtoon toisella kentällä, kun täällä pommittaa Tervonen jälleen maaliin ja se on 8-0 kiekkolaaserille Tervosen maalilla. Merkkiniemi hakee maalin eteen ja sitten on paikka siitä, sitten toisella puolta kiekko menee maaliin. Näin Haataja pistää kiekkoa maaliin siitä. Merkkinimi syöttää Lahnalampele ja kiekko jatkuu siitä Haatajalle ja Haataja pistää kiekon maaliin ja näin laser 7-0 johtoon. Seppälä, Merkkiniemi, Lahnalampi sekä Marttila laserpelaajista, KKP-pelaajista, Kumpanen, Pitkäkangas, Palander sekä Stark. Näin on peli jälleen käynnissä. Lahnalampi pyöräyttelee siitä. Hyvin pääsee kuitenkin KKP-pelaajat kiekkoon, mutta siitä tulee apuja sitten Merkkiniemi. Meille sitten kiekko jää Marttilalle. Marttila veto lähtee, maalivahti torjuu. Kiekko pelattavissa, uusi paikka tulee, Marttilalle vetää. Ja siinä blokkaa tällä kertaa se Pitkäkangas tuo vedo. Hyvin maalivahti Pohtila tilanteessa oli. Tämä sitten lähtee nostamaan Marttila oikea kaistaa pitkin. Stark puolustaa, tökkää Marttila nuriin, mutta siitä ei kuitenkaan tuomari reagoi tuohon. Stark pääsee kiekkoon omalla alueella. Seppälä siinä karvaa, mutta Stark tulee väkisin sieltä. Pääseekö syöttämään? Voisi syötellä. Lähtee itse vetämään. Maalivahti torjuu. Riihimäki siis tuossa maalissa, joka torjuu. Ja näin purkukiekkoa heittää Marttila eteenpäin sinne Lahnalammelle. Aaron Lahnalampi kiekossa, mutta siihen tulee sitten Stark. KKP-pelaajista, joka nappaa kiekon. Uudelleen Lahnalampi saa kiekon. 10.5 minuuttia. Arttu Tervonen tekee jälleen maalin tuolla toisella kentällä ja siellä 9-0 jo taululle kiekkolaserin johto. 10.5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Marttila nostaa kiekkoa eteenpäin Lahnalampi. Sitten Merkkiniemi vetää ja vetää kiekon maaliin. 8-0 kiekkolaserille. 10 minuuttia jäljellä ja siitä Merkkiniemi pistää kiekkoa maaliin. Tällä kentällä puolestaan lähtee Tervonen nostamaan laserhyökkäystä. Tervosen paikka vetää ja sen torjuu maalivahti Honkala. Vähän vihelyksen jälkeen lähtee siinä Tervosen veto, mutta Honkala torjuu varmasti. Ja näin peli jälleen käynnissä. Koskela, Savola, Tapio. Tapion veto lähtee kuitenkin suoraan päin Räisästä. Tapio kuitenkin kamppailee kiekossa täällä laidassa. Siihen tulee kolme KKP-pelaajaa kimppuun ja kiekkoon pääseekin Niemi. Niemi veto ja kiekko menee maaliin. Näin KKP kaventaa tilanteeksi. 1-9. Hieno yksilö, tai Niilo Niemeltä oli kyllä hyvä kiekko, väkisin taistelu tuolla laidassa ja pääsi toimittamaan kiekkoa maalilla etunurkasta kiekko sisään ja näin KKP kaventaa. Näin on peli jälleen käynnissä Niemi kiekossa. Niemi hakee uudestaan tuonne maali eteen, mutta nyt nappaa hyvin Tanner. Mikko Tanner kiekko varmasti hanskansa, puottaa Tapiolle. Topi Tapio katselee, hyvä avaus eteenpäin, siihen pääsee vähän väliin Räisänen kuitenkin häiritsemään kiekko sinne kulmaukseen. Näin kiekko tulee aina tänne laser-alueelle. Huikari levitys keskustaa, hyvä syötö. Nyt pääsee kuitenkin laser-pelaaja Kurttila läpi ja tuo Kurttila veto. Sen torjuu maalivahti Honkala KKP-maalissa. 8 minuuttia, vähän reilu peliaikaa jäljellä. Mikke Järvenpää kiekossa. Laser-pelaaja siinä
Savola puolustamassa. Sitten kiekko Niemelle. Hyvin tökkii Koskela kiekko. Huikari apuna Niemellä. Apuja tulee Savola, sitten laserpelaajista. Siitä nappaa kiekko kuitenkin Niemi. Niemi vetää pienestä kulmasta. Hyvin maalivahti Tanner kumminkin peittää tuo etunurka. Ja kiekko käy vaan tähän sivuverkkoon. Näin samalla sitten vaihdetaan. Ja katsotaanpa sitten tällä toisella kentällä, mitä täällä tapahtuu. 9-0 on taululla. Marttila, Seppälä, Haataja sekä Merkkiniemi laserilta ja KKP:ltä. Siinä oli aloittamassa Stark. Lisäksi siellä on KKP:ltä Palander. Katsotaanpa ketä muita siinä on KKP:ltä. Nyt tulee Starkki kuitenkin kiekossa. Lähtee haastamaan Marttilaa. Kaatuu siihen sitten Haataja kiekossa. Haatajan avaus hakee Merkkiniemiä. Merkkiniemelle tulee tonttia. Hyvin kuitenkin puolustaa tilanteessa Koistinen. Niin siinä on Koistinen, Pitkäkangas, Palander sekä Starkki, KKP nelikko tällä hetkellä jäällä. Kiekko Merkkiniemellä. Merkkiniemi hänen ajaa kuitenkin aika kovasti siinä Palander. Kiekko jää Starkille. Starkki lähtee laukomaan. Kiekon pysäyttää Marttila. Marttila toimittaa kiekkoa vain tuonne väliemmille vesille, jonne ensimmäisenä Merkkiniemi. Hyvin KKP katkoo ja Palander toimittaa kiekkoa, mutta kiekko tulee kuitenkin suoraan siihen laserpelaajalle ja näin pääsee laserpelaaja Marttila nostamaan hyökkäystä. Hyvin tökkää kiekkoa kuitenkin Koistinen, KKP-pelaaja, uudelleen Marttila. Marttila tuossa vaihtoehto jo edessä, vähän vajaa 7 minuuttia otteluaikaa jäljellä, kun Haataja veto lähtee, sen torjuu jalkapatella maali, vahti irtokiekossa Merkkiniemi, joka ampuu kiekon maaliin. Ja 10-0 tuossa pelissä taululle. Toisessa puolessa KKP iskee kiekon maaliin ja se on toinen maali KKP:lle tähän otteluun. En aivan kerkeä nähdä, että kuka on pelaaja, joka se on kiekon maaliin pistää, mutta se selviää kohta kuulutuksesta. Tervonen tuosta oman maalin editse. Lähteekö virittää Tervonen pyssyä? Hyvin kuitenkin suorassa välissä mailoineen siinä. Kiekko tuonne päätyy. Näin tuo KKP-pelaaja Väisänen siitä vetää ja sen torjuu maalivahti Tanner. Se on Eetu Suorsa tuo maalintekijä, KKP-maalintekijä tässä pelissä ja tuo toisen maali, KKP:n toisen maalintekijä Tervonen. Tervonen harhauttelee siinä, sitten hakee syöttöä, hyvin katkoo kuitenkin Niemi. Sitten tulee kiekko sinne Koskelalle, joka toimittaa kiekkoa ja sen torjuu maalivahti Honkala varmasti. Näin peli katko. 5,5 minuuttia enää peliaikaa jäljellä. Täällä Seppälä kelaa vauhtia. Hyvin kuitenkin Siltakoski estelee. Seppälä tulee väkisin, hakee tuu ylänurkkaa sivuverkkopöllyä vai kiekko sitten nappaa Siltakoski kiekon. Hyvin tulee Merkkiniemi väliin. Uudelleen Siltakoski. Siltakoski syöttää maalin eteen. Kiekko tulee kuitenkin aina tuonne KKP-pelaaja Kumpaselle. Sinne heti Seppälä hänen kimppuunsa. 5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Vartiainen pääseekö hakemaan maalin eteen väkisin. Nyt on paikka Siltakoski pistää kiekon maaliin. Ja näin KKP kaventaa. Siltakoski maalin tekijänä, mutta Vartiaiselle iso plussa tuosta maalista. Nimittäin Vartiainen toi kyllä hyvin tuon kiekon tuonne maalin eteen ja näin KKP kaventaa. 4,5 minuuttia juoksevalla peliajalla mennään. Peliaika jäljellä. Vartiainen. Joo, nyt kaatuu pari pelaajaa tuossa laidan lähellä, mutta ei siinä onneksi sen kummempaa. Seppälä viereen Merkkiniemelle. Hyvin tulee kimppuun Siltakoski Merkkiniemiä vastaan. Sitten kaatuu molemmat pelaajat. Stark ensimmäisenä kiekkoon. Hänen kimppuunsa tulee siihen Seppälä, mutta Starkin hyvät harrakset ja loistavaa levitys keskustaan, mutta ei aivan tule. Vartiainen saa kiinni tuota syöttöä, tai se ei aivan tule kohdille. Oli kyllä hyvä ajatus Starkilla pelata tyhjään tilaan. Tuosta kyllä partaveke tykkää, kun junnut jo näkee tuota peliä sillä, että pääsevät syöttelemään tuonne tyhjään tilaan, kun toinen on vapaana. Sitten Vartiainen veto lähtee. Se nappaa helposti Riihimäki jalkapatjalla samalla kuin vaihto kuulutettu. Vajaa 4 minuuttia jäljellä. Ollaanpa välillä sitten taas täällä kentällä. Tervonen, Tapio, Kurttila, Koskela, nelikko kiekkolaaserilta, Heikkinen, Väisänen, Räisänen ja sitten kiekko pelattavissa siihen Väisäselle kiekko. Väisänen lähtee, nyt lähtee hyvällä jalalla Väisänen tulemaan oikea kaistaa pitkin. Väisänen väkisin punnertaa syöttökeskustaan, mutta ei aivan tule kohdille, kun Koskela luistimet välissä. Mutta oli hyvä yritys siinä Jimi Väisäseltä KKP-pelaajalta. Näin pääsee huikari kiekko, huikari toimittaa keskustaan, Koskela katkoo, sitten tulee apuja siihen
Räisäsen toimitus vain tuonne päätyyn. Tervonen ensimmäisenä kiekkoon. Tervonen pyöräyttää vikkelästi siitä, lähtee nostamaan aika rohkeasti oma maali edessä. Hyvin katkoo Räisänen siinä, saa melkein kiekon riistettyä pois. Hyvä yritys Räisäseltä siinä riistää. Kurttilalle kiekko kuitenkin tuonne puottaa. Kiekkoon pääsee Räisänen. Räisänen lähtee haastamaan siinä kuitenkin kolme laserpelaajaa välissä. Nyt pääsee Koskela kiekkoon. Siihen tulee huikari ahdistelemaan ja huikari nappaa kiekon. Enää 2,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Toisella kentällä laaseri iskee jälleen maalin. Kiekko tänne. Laaseri. Oi, kun vetää poikittaista. Nyt kyllä Koskela turhaa siinä. KKP käy onneksi siinä Väisästä vähän tästä pistiin sinne. Ja siitä tulee rangaistushyökkäys sitten. Rangaistuslaukaus tuolle KKP:lle. Jimi Väisänen suorittamaan rangaistuslaukausta. Ja siitä lähtee Väisänen liikkeelle. Vetäjä ylärima lähellä on. Ylärima pelastaa siinä laaserin takaiskota. Hyvä yritys Väisäseltä ja näin sitten vaihto. Vajaa 2 minuuttia jäljellä. Täällä Merkkiniemi aloittamaan ja vastaan tulee Kumpanen. Kumpanen vastaa Merkkiniemi, kiekko jäähän. Merkkiniemi puottaako, ei puota Marttilalle, vaan lähtee itse kiertämään siinä KKP-pelaajia. Merkkiniemi, mutta hyvin riistää kiekon Palander. Lopulta Marttila kiekkoon. Stark. Starkin jaloissa kiekko. Merkkiniemi kuitenkin riistää siitä kiekon. Sitten pääseekö syöttämään sinne, yrittää kuitenkin Stark puolustaa hyvin tilannetta. Marttila kiekko. Marttilan toimitus lähtee maalille. Menee kuitenkin takanurkasta ohitse. Kohta käynnistyy viimeinen minuutti. Nopeasti mennyt aika tässä. Nyt Lahnalampi kiertää KKP-maalia. Pääseekö syöttämään? Nyt on Merkkiniemen paikka, mutta sitkeästi puolustaa Palander. Ja toimittaa kiekkoa tänne laserpäätyyn. Maalivahti Riihimäki pysäyttää siitä Marttilalle. Marttila lähtee nostamaan jalalla oikeaa kaistaa pitkin. Marttila tuo kiekon hyökkäysalueelle. Syöttö oli! Mikä syöttö maalin eteen ja Lahnalampi pistää kiekon maali. Olipa hieno esityö Marttilalta. Siinä Juho Marttila löytää sieltä Lahnalammen lavan ja suoraan syöttö napsahtaa siihen lapa. Ja Lahnalammella helppo työ tyhjään maaliin. Pääsee ohjaamaan kiekko maaliin ja näin enää 0,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Seppälä pyöräyttää maalin eteen. Kiekko tulee Starkille. Pääseekö Stark haastamaan Marttilaa siinä? Vähän kiekko pomppii sen verran. Hyvin tulee Lahnalampi takaa karvaamaan ja kiekko tähän kulmaukseen Marttilalle. Enää 15 sekuntia jäljellä, kun KKP iskee täällä kiekko. Ja tuolla päässä sitten laser iskee kiekon maaliin. Vähän menee ohi nyt, että ketkä tekee maalita. Näin soittelee Summeri. Pelit on päättyneet tältä päivältä näiden joukkueiden osalta. Kuunnellaanpa vielä tuo KKP-maalitekijä. Eetu Suorsa. Entä sitten täällä tämä viimeinen laserin maalintekijä? Kuunnellaan se vielä. Kuunnellaan vielä tämä viimeinen maali. Max Merkkiniemi tämä laaserin viimeisen maalin tekee. Bartavike kiittää seurasta. Hyvät katsojat, tämä oli mukava käydä täällä vähän junnukiekkoa seurailemassa ja selostelemassa teille. Valitettavasti netin kanssa jälleen vähän probleemia, joten kuvan laatu ei välttämättä ole ihan priimaa, mutta nyt aletaan, tai tavoitteena onkin alkaa vähän parantamaan näitä laitteita, ja että saataisiin aina skuva teille välitettyä katselijoille. Kiitos seurasta näihin.